Ihan oikeastaan ensimmäinen asia, mikä jos vähän kärjistäen nostetaan esiin, on se, että me tosiaan tällä hetkellä keskustellaan siitä strategiasta, miten me saadaan 2020 aikajänteellä sote-tieto hyötykäyttöön. Hetkenä, jolloin me noin 30 vuotta käytetty sote-alueella tietojärjestelmiä. No totta kai, siis järjestelmissä on vielä kehitettävää, erityisesti siinä, että ne pystyy mukautumaan tulevaan toimintaan. Mutta kyllä samalla uskallan väittää aika pontevastikin sitä, että se mitä meillä tällä hetkellä on tietotekniikkaa valjastettuna käyttöön, se on vajaa käytöllä. Se johtuu pitkälti siitä, että toimittajat ja asiakkaat ei ole yhdessä pystyneet luomaan sellaisia järjestelmien toimittamis- ja käyttöönottomalleja, jossa se pystytään aidosti niveltämään osaksi toimintaa, vaan on aika usein menty liikaa teknologia kärki edellä. On jäänyt paljon sellaisia ominaisuuksia piiloon, joilla käytännössä ilman mitään järjestelmäkehittämistoimia, järjestelmähankintaa saataisiin käytettävyyttä, tuottavuutta, tiedolla johtamisen tukea. Eli kun strategiaa lähdetään jalkauttamaan, niin voi sanoa, että ensimmäinen nyrkkisääntö on, ja se teknologiahan ei ratkaise mitään. Ihmiset, mutta tavallisemmin sanottuna me, pystymme sitä teknologiaa soveltamalla viemään niitä uudistuksia läpi. Eli mä maalaispoikana käytän aina raivaussaha-vesuri-esimerkkiä, mutta se pätee yhtä lailla tietotekniikkaan. Et kun me siirrymme kokonaan uuden tyyppisten ratkaisujen käyttöön, niin jos me emme samalla mukauta meidän toimintaa, liikeratoja sen uuden teknologian mukaiseksi, niin hikoilun ja tulosten määrä on kääntäen verrannollisia. Ikea tulee, mutta tulokset ei kun vähenee. Eli erittäin tärkeää, kun lähdetään toimeenpanemaan, on nyt aloittaa sekä toimittajien puolella että asiakkaiden puolella organisaation valmentaminen siihen, että me osaamme niveltää sen teknologian mahdollisuudet osaksi toimintaa. Osaamme haastaa nykytoiminnan, pystymme myymään niille, jotka sitä teknologiaa käyttää, ne muutokset, joita se tuo tullessaan. Vastaavalla tavalla, kun analysoidaan nykytilaa, on aika tärkeää muistaa myös suunnistajien vanha kikka. Maaliin löytää parhaiten, kun tietää, missä on nyt. Toinen tärkeä asia sen ohella, että me selvitämme, mitä me pystymme nykytekniikalla jo tekemään, on se, että me todella huolella arvioimme sen, että mikä meidän käytössä olevasta teknologiasta on sellaista, missä pystytään pienellä kehittämisellä, mahdollisesti ihan suoraan soveltamisella isoihinkin hyötyihin, missä sitten tarvitaan isompia uudistuksia joko toiminnallisten rajoitteen tai jonkun osion teknisen ikääntymisen myötä. Tällä valmistelulla ykkös- ja kakkoskohdat, me ei tosiaan pelkästään mahdollisteta sitä, että me saadaan jo nykytilanteessa etuja, hyötyjä siihen nähden, mikä tällä hetkellä meidän hyödyt on, vaan me myöskin saadaan käsitystä siitä, että mihin meidän ensisijaisesti kannattaa panostaa. Et kun me torjumme tällä tulevaisuuden haasteita, tuottavuusvajetta, niin yhtä lailla me joudumme tekemään sen rajallisten resurssien, todennäköisesti jopa niukkenevien resurssien puitteissa. Eli meidän on hyvin tärkeää analysoida se, että mitä halutaankin, niin halutaan sellaista, mitä meillä jo oikeasti ei ole. Et moottoriveneen omistajana airot ei ole välttämättä se tapa saada se paatti liikkeelle, vaan pyrkiä ehkä hyödyntämään sen jo käytössä olevan teknologian sisällä olevia mahdollisuuksia. Sitten kolmas asia on se, että niin kuin sanoin, että kun me mennään tästä eteenpäin, me laitetaan asioita toimeksi, niin meillä on aina todennäköisesti vähän vähemmän mahdollisuuksia kuin mitä se odottama kokonaisuutena on. Siitä tietysti erittäin tärkeä mahdollistaja, että me teemme oikeita asioita oikeassa järjestyksessä, on tämän tyyppinen toiminta, mitä tässä strategiassa on tehty. Eli tehdään strategia, viestitään siitä ja osallistetaan eri sidosryhmiä, kuten esimerkiksi me teknologiakehittäjät siihen työhön, että löydetään sellainen realistinen, toteutettavissa oleva ja hyödyllinen polku. Eli se hyödyllisyys lähtee siitä, että aikaisemmissakin puheenvuorossa puhuttiin priorisoinnista. Itse käyttäisin jopa sanaa arvonmääritys. Eli me tarvitsemme ehdottomasti sellaisen mekanismin, jolla me sieltä toiveiden tynnyristä otetaan aina niitä asioita kehitykseen, joissa se hyödyn ja panostuksen suhde on terveimmällä tasolla. Et on jokseenkin varmaa, että se toiveiden tynnyri täyttyy nopeammin kuin mitä sitä pystytään purkamaan. Että tämä on yhtä tärkeä kuin hyvä strategia, niin on se, että meillä on sellainen
faktoihin, analyysiin perustuva mekanismi, jolla me arvotamme ne asiat, joita sitten lähdetään toteuttamaan. Kolmas on verkota tai verkotu. Se ei tarkoita pelkästään palveluntuottajien verkottumista siellä palvelutuotannossa. Se tarkoittaa myös meidän ohjelmistotoimittajien verkottumista, ehkä enemmänkin kuin mitä nykyään on tehty. Ja tuossa muutamissa kommenteissa paistoi läpi sellainen tuntuma, että esimerkiksi niin kuin meidän kaltaiset tällaiset perinteiset ohjelmistotoimittajat ja sitten tällaiset uusien innovaatioiden tekijät olisi jollain tavalla kilpailevia tahoja. No näin ei ainakaan niin kuin mun näkemyksen mukaan ole. Et esimerkiksi me ollaan hyvin valmiita tekemään yhteistyötä integraation saralla, yhteen toimivuuden saralla. Siinä on vain se, että meidän täytyy tietää näiden innovaattoreiden olemassaolosta. Et toivotaan heiltä yhteydenottoja. Ja siitä se yhteistyö lähtee rullaamaan. Osallistaminen on yhtä lailla avainasemassa strategian toimeenpanossa. Ja juuri tämän tyyppinen, mitä tässä nyt tämän strategian myötä ollaan toteuttamassa, on sitä oikean kaltaista osallistamista. Eri sidosryhmät pystyy jo ennen kuin päätöksiä on sitten loppuun naulattu, niin vaikuttamaan asioihin. Sitten hyvin tärkeä asia, kun puhutaan strategiasta, on markkinan pitäminen elossa. Tällä mä tarkoitan sitä, että kun puhutaan esimerkiksi alueellisesta tai kansallisesta yhtenäistämisestä, niin puhutaan hyvin äkkiä myös yhteisistä tietojärjestelmistä tai yhtenäisistä tai yhteen toimivista tietojärjestelmistä. Kaikki nämä vaihtoehdot on joissain tilanteessa valideja, mutta aina on hyvin tärkeää sitten myös miettiä sitä, että mitään aluetta ei pidä ylimonopolisoida, koska se, että mennään liian pitkälle monopolisoinnissa, voi olla hankintavaiheessa hyväkin, mutta pidemmällä tähtäyksellä monopolit eivät yleensä ole se halvin tapa tai edes innovatiivisin tapa tuottaa asioita. Ja lopetan siitä, mistä aloitin. Eli täysin ytimessä on se, että me teknologian kehittäjät, niiden hyödyntäjät, luovat yhdessä sellaisen yhteistyömallin, sellaiset toimitusmallit, joilla voidaan kääntää se teknologiakärki edellä eteneminen, toiminnallinen kärki edellä etenemiseksi. Eli mitä otetaankin käyttöön, nivelletään se määrätietoisesti osaksi sitä toimintaa.